Kuvaatko sä? Joo. Vitsi Jonne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Ei juoda! Hei Venä, pistä hetki siihen. Mä kun... Katsotaan nyt tätä määrää. Venä, mä otan ruudun. Aika. Mä näitä. Saaket. Miksi? En mä jaksa. Oot ite. Sä et onnistu ostaa noit oikeesti. Sä oot ihan Jonne, et sä onnistu. Sä oot oikeesti ihan Jonne, et sä onnistu tos. Et sä voi ostaa noin paljon. Itse Jonne. Tuo päivässä vaan. Tätä voisi alle viikkoa juoda, no jos ei olisi päivässä 2. Kauheeta oikeesti Jonne.